hauskaa perjantaita ja tervetuloa 7NYSin pariin. Aiheenamme tänään Teuvo Hakkaraisella uusi rakas, lisäksi lähetyksessä kultainen Venla Gaala. Liikemies Jallis Harkimo on löytänyt rinnalleen uuden kullan. Jallis kuljetti uuden kultansa maanantaina järjestettyyn urheilugaalaan takaoven kautta välttääkseen median huomion. Jalliksen uusi rakas on lentoemäntä, yksinhuoltaja äiti Petra Piipari. Urheilullinen Petra on aikaisemminkin seurustellut julkisuudessa ja urheilupiireissä vaikuttavan miehen kanssa, sillä hän seurusteli aikoinaan 4 vuotta urheilu- ja TV-tuottajina vaikuttavan Petteri Ahomaan kanssa. Pariskunnan piti avioitua vuonna 2002, mutta suhde kariutui viime metreillä ennen häitä. Vain elämää -ohjelmassa ihastuttanut laulaja Laura Närhi eroaa miehestään Pekasta. Helsingin käräjäoikeuden mukaan Laura ja Pekka hakevat avioeroa yhdessä ja harkinta-aika päättyy kesäkuussa. Julkisuutta välttelevä Pekka työskentelee mainos- ja musiikkivideo-ohjaajana ja hän on ohjannut Laura Närhin musiikkivideon Tämä on totta. Eilen ilmestynyt 7 paljasti ministeri Pekka Haaviston puolison Antonio Floresin lyöneen naista risteilyllä joulun jälkeen. Antonio kielsi 7:lle osallisuutensa, mutta lähetti eilen tiedotteen, jossa myönsi tappelun ja haluavansa ammattiapua reagointiongelmiinsa. 7 ei tavoittanut Antonion puolisoa, ministeri Pekka Haavistoa, joka kommentoi tilannetta Iltalehdelle. Haaviston mukaan Antonion välikohtaus on ikävä tapaus ja hän on käynyt keskustelua rakkaansa kanssa heti risteilyn jälkeen. Ministeri muistutti, että jokaisessa parisuhteessa on tilanteita, jolloin on hyvä muistaa parisuhteen avainsanat myötä- ja vastoinkäymisissä. Kohu kansanedustaja Teuvo Hakkarainen on 7:n saamien tietojen mukaan varattu mies. Teuvo on yhdistetty 30-vuotiaan Saara-nimiseen vaalean verikköön. Viitasaarelta kuiskitaan, että pariskunnalla on ollut suhde jo tovin. Me ollaan hyviä ystäviä ja se on sillä tasolla, eikä tässä nyt ole mitään seurustelua. Sanotaanko, että asia on hyvin vaikea selittää? Minä olen sinkku, mutta ootko sä sinkku? No mä olen kyllä sinkku, joo, kyllä näin on. No voi vitsi, nyt kuule, nyt tarttuit kuule oikeaan kuule oksaan. Eilen ilmestynyt 7 esittelee jalkapallolegenda Jari Litmasen puolison Lee Jürgensonin vanhat mallikuvat. Lee valittiin Miss Estoniaksi vuonna 1998. Samana vuonna hän osallistui Miss Maailma-kilpailuun, mutta ei päässyt 10 parhaan joukkoon, vaikka oli ennakkosuosikki. Tsekkaa Lyyn kaikki bikinikuvat tuoreesta 7:sta. Televisiotaivaan tähdet palkitaan tänään kultainen Venla-gaalassa. Viime vuonna juhlien jatkot nousivat otsikoihin, kun putoussuosikki Aku Hirviniemi raivostui 7:n paparatsille ja alkoi kolhia tämän autoa Venla-palkinnolla. Juhlajuomia nauttinut Aku jahtasi 7:n paparatsin autoa pitkin Helsingin katuja raivoisa ilme kasvoillaan ja kultainen Venla-palkinto kourassaan. Myöhemmin Aku pahoitteli käytöstään ja halusi sopia asian. Tässä olivat aiheemme tällä kertaa, mutta lisää viihdeuutisia löydät osoitteessa 7.fi. Uusi 7NYS jälleen maanantaina. Siihen asti, morjesta!